Lauantai, jälleen kerran studiopäivä. Tänään Krista tulee nauhoittelemaan muutama huuki. Kerman tulee käymään studiolle, ne vääntää Kristan kanssa yhden biisin maaliin tänään. Sitten Trilaxille väännetään Kristan huukkia ja kuvaillaan vlogimeininkejä. Tästä tulee kiva päivä, me mennään Sapreksen kanssa etumatkaa studiolle. Pläänitään vähän tulevia kuvioita ja täytyy sanoa, että kyllä tällainen aurinkopäivä, niin tämä olisi kyllä lävähtänyt jossain muuallakin, mutta musa on kiva tehdä. Let's go, tästä tulee hyvä. Nyt lähdetään. Boom. Savut nousee, savun merkki on ilmaas, tämä veli meille jää. Savut nousee korkealle, kun palaa illan ennen savun läpi meitä. What up, jälleen ollaan täällä kokkaile Kermanille ja Masalle. Träkkei huukkii, Krista tulee vetää parit huukit kohta ja saadaan sitä hyvää huukkii. Hell yeah. Tästä on parhaat puolet tosi. Kaksari tukkaa. Tää hyvä leuka. Hyvä leuka. Kuumat itse saat? Minäkö? Niin. Joku 7. Nimenomaan. Jaaha. Ruvetaanko laulaa? No ruvet. Sitten ruvetaan rekittelemään. Sitä flavoria. Sitä hyvää flavoria. Träkke Jiiri. Joo. Tracksoni. Sitä on hyvä Tracksoni Jiri. Kyllä. Tästä niinku menee versikohtaan sitten pari baariin, niin ei. Kerkeä vähän pitää happea siinä väliin. Mä laitan niinku loopaa sen tälleen. Paperis on paholani, en oo yhtään se parempi. Ja sit se menee taas kertsiä, sit tää lähtee tossa. Kuulet sä itteäs nyt? 1, 2, kuulen. Joo. Kuulen. Ääni auki. Pistää tätä rullaa. Mä saan tuot mikkiä tossa vähän, niin pikku mic check. Joo. Kääntä sivun toisinpäin. Jos oot valmis, anna uuden alkoon. Jos oot valmis, anna uuden alkoon. Jätä taakse sivu armaa. Tsekitääks noin? Joo. Jee. Yeah. Otetaan vaikka skobeista, tosta pistetään tulee. Träki Jiri. Vähän flavoria sinne. Vähän flavor. Sitten hyvä flavor. Hyvä flavori. Katsotaanks, onks niistä tykkää. Mitä? Ennen kuin ääni lähtee. Joo, tsekitääks noin? Joo. Tsekitääks. Katottaas. Se onkin hyvä kysymys. Kysymys tässä kohtaa heittää. Kyllä sen voisi jotain pahtaa vielä sinne loppuun. Tai niin. Niinku sinne että vähän. Ja sitten se lopussa voi periaatteessa, nyt kun tuossa on toi liidi, niin voi käyttää noit vähän korkeammalta vedettyä niinku vähän kovemmalle, että se vähän nousi sieltä. Kyllä. Vitsi, kun löytäis tohon alkuun stemmat. Vittu tie. Flavor, vähän flavoria. Nyt siellä on vähän flavoria. Krista äänit vähän flavoria sinne. Vähän huukki, joo. Tää rupee olemaan Jiiris, kun ottaen Masan harmaa sivuträkin huukin teillä. Kohta tulee Kermain. Tänne niin ruvetaan vähän tästä Kermani Tracksoniin sit Jiiri. Kermani on kohta varmaan täällä, sanoo, että se on puoli kahden aikaa, niin täällä kello on kohta puoli kahden. Eikö se kohta sieltä ilmesty tänne. Kerman G. Joni ei ryppää. Joni on absolutisti. Mä oon tullut uskoa. Mä oon kuin Rudolf, muistakaa se. Täällä ollaan tänään, kokeillaan hitteriä. Tervetuloa tänne corneriin. Ja joten tänään on Joni Kerman. Ja meillä vastaavana tuottajan löytyy Sopres, a.k.a. Motherfucking Dre. Ja kameran takana löytyy Cake Motherfucking Easy, jolloin naamatatuonteen silleen kannata puhua. Saatana. Moro. On se mahat. Mahat on vekku. Näkee sitten. Joo. No sitten tässä mietin, että loppuuko se tolleen samalla tavalla. Tästä se lähtee. Joku varastaa tämänkin idea sitten. Saskia ja Brotsku. Ei pelleillä. Jos se tulee tuplana sijaan. Ei pelleillä. Voin kertoa, että siinä on uusi hitti tuote. Tätä me ruvetaan myymään 8.9. Rekos nimeä. Kuulitteko mikä ääni? Joo. Meidän olisi räjätty koko. Joo, ja siihen just siihen vikaa. Joo. Track on Jiris. On flavoria ja sitä hyvää. Kyllä.
Se on Jirs. Sitten ruvetaan naulaa seuraava Tractioni. Kuulemma. Mä en tiedä, mitä vittua mä teen täällä. Sama. Vahva sama. Mä oon vaan täällä hengailemassa. Mä tulin tänne grouperiksi. Mä kuulun tää grouppiin. Mitä hyvä harkko. Tossa. Yeah. Kyllä tää kuukausi vedetään pelkin levään. Vittu. Oli joku 1500 euroa laskuja tässä kuussa. Niin... Ei kuule putkimiehen liksa ihan riitä tällaiseen puuhaan. Eikö putkimiehen ole vähän helvetin kovaa? Sitä hyvä. Kana, kaali ja makro. Sabresin uusi safka innovaatio. Eilen keksi. Putkimiehen ei tarvita niin paljon, niin on paskaa. Jaa. Älyttää kova. Käsittämätön. Joo, ja sitten jotkut vetää tuolla mopo pistää tuonne koskekorvaan. Koskekorvaan? Vittu sitä sana pikku jurris, kun lähti sajelle, kun ottaa sana pikku hömpsyt siinä. Kun ennen kuin vittu, kun on se pakko korkata pullo kunnolla. Sitten tankkii. Aina huomaa, kun Joni tulee ineen, vittu ihan palannut viina. Se ei tuu mun hengityksestä, vaan mun vittu pappatunturista saatana. Jaha. Aloitetaanko? Päivän polttavat puheenaihe. Biitti. Mä kokeilen nyt toistettu tota. Joo. Vittu, kun nää vasta tajuu silloin, kun rekkaa. Tässä tulee hyvä. Sitten kun tää joskus saa valmiiksi. Miten kohtaan pelät? Just toi. Just tää. Mä vedän sen täältä kauempaa, se vaan tulee flavaksi sinne. Flavor, shady. Babe, sä itekin tiedät, ettei saa olla kumpikaan täällä planeetalta. Joo, nyt saatiin tota... Verseet aika lailla purkki, nelonen puuttuu, siihen me tehdään jotain spessua ja sitten vielä muutama tupla kristall tuohon verseisiin, sitten rupeaa olemaan biisi, niin kuin money biisi, niin kuin ready for the action. On vähän pikkasen niin kuin ahdistava. Koittaa tästä tehdä hommia. Niin mä en ole taas, nyt se on pyörinyt 3 kertaa siellä, mä en ole voinut ajatella asiaa. Härköinti. Sen saa tuohon ruuvattu. Tää ei ole. Hei Jopella, täällä on semmoista pientä kamerajalkaa. Lisää, lisäksi. Sulla on vaan siinä kiinni. Kameran. Kameran. Pitää olla sellaista niin spontaani, eikä sellaista niin yrittää. Niin kuin nimenomaan. Unohtakaa meidät. Joo. Niin millainen, mitä tässä nyt tapahtuu? En mä muista tänä. Apua. Hän, meidän lady, sai tota... Heitä vittu dösaa. Mitä mä sain? Meidän lady sai... En saanut! Sori, joo, jatka vaan. Anteeksi. Niin tota, tehty tota, Masalle ja Masa ja Krista biisi. Sitten Krista vielä teki munkin biisi, kirjoitti munkin verseet. Kaikki vittu. Ei kauan nokka tulissa. Ei vaan, saatiin nyt meikäläisen Vegasin biisi valmiiksi. Tulee ensi kuussa ulos. Mä en tiedä milloin tää tulee ulos, mutta onks toukokuussa? Varmaan toukokuussa tulee ulos tää meidän biisi. Ja tuli oikeesti ihan sairaan hyvä. Sitten me otettiin vielä vähän Kekkosen ja Aleksikin biisi vähän mölyy. Krista kertoi sellaisia vitsejä, että en ole ennen kuullut. Huhhuh, mä rupean käyttämään noita tässä lähtien. Ja sieltä tuli nauru. Ja tää leikataan sitten pois siitä videosta. Mutta ei muuta. Oli mukava, kun pääsit taas meidän seuraa. Se on Joni Kerman, juontaja. Peace and love.